kuvataan Fortnite-video Vilman kanssa jonkin videon ja eiköhän mennä heti videon pariin. En puhu tässä silleen hirveesti ja niin. Tuo on ehkä 2 miimiä tai 3. Ei, se on hyvin 4. Se tuokin on 1. Hei, mene seisomaan, mene seisomaan. Älä mä säätä mua. En mä säätä. Hitto sun kanssa. Mut hei, mä haluan koittaa, et onnistuu se tälleen. Koita. Näin onnistu. Miksi sä kävelit ohi? Tarvitsin haulikon. Bro, mä en tarvitse mikisiä haulikkoja. Ei, mut mä tarvii itee. Lille, Mäpä bro. sain. Onko sulla haulikon kuteen, please, antaa? No, paljon sulla on? No mulla on 1 tasan tossa yhdessä. Tuu tänne, tuu tänne. Tuu tänne. Siinä. No mä tuun sinne sitten, saatana. Pitääkö sua oikein niinku seurata? Joo, no minäpä seuraan. Joo, seuraat, tuu tänne. Hei, ei herra jumala äijä. Nyt meni haastaa. Ei mun vika, jos mä kuollaan. Joo, heippa! Kiitti. Sori! En mä nyt ajatellut, että sinne lennät. Sinne mä lensin. Mä käytin tätä ihan turhaa. Ton yhden mä jätän kyllä karkkureissulla. Siinä on muuten joku äijä siinä vasemmalla. Älä kuseeta. Silloin kun minä olin nuori, silloin tämmösiä Fortniteja ei ollut keksitty. Miksi mä muuten heitin mun AR pois, saanko kysyä? En tiedä. Tää on niin huono, kun tässä ei ole sitä ihme juttu, että se riiputtaa heti. Niin. Ei missään nimessä. Älä tule. Normaa, siellä. Ei Hammeraa. maa mitään. Ai niin, mulla oli video päällä.